oikein myönteistä maanantaita. Nyt voi olla, että Lähi-idässä ollaan tosissaan kirjoittamassa ihan maailmanhistoriaakin uusiksi. Israelin nykyjohto ei halua sitä, mikä vaikkapa tässä kuvassa piti paikkaansa 2500 vuotta sitten. Juutalaisia pompotellaan sinne tänne ja heidän historiansa ei todellakaan ole ollut oikein millään muotoa kadehdittava. No, mitä tarkoitan? Tarkoitan sitä, että siinä missä täysin aiheesta julkisuudessa on nyt kiinnitetty eniten huomiota siviilien järkyttäviin kärsimyksiin, puhutaan sitten Gazasta tai nyt Libanonista, mutta se suuri strateginen kuva voi olla todella puhutteleva. Nimittäin Israelin merkittävin vihollinen Lähi-idässä, oikeastaan ainut jäljellä oleva todella merkittävä vihollinen on Iran. Ja nyt Israel on niin Gazassa kuin Libanonissakin ja itse asiassa myös Jemenissä hutit kyennyt erittäin merkittävästi tuhoamaan näiden Iranin sijaistoimijoiden kyvykkyyttä. No, se on iso juttu jo sinänsä, mutta isoin kysymys on se, että miksi ja mitä Israel suunnittelee. Pidän nimittäin täysin mahdollisena, että tämän kokonaisstrategian lopputulema on isku Irania vastaan, Iranin ydinaseohjelman niittaaminen lopullisesti maanrakoon. Silloin Israelilla ei olisi käytännössä enää mitään uhkaa Lähi-idässä, ainakaan läheskään siinä mitassa kuin tällä erää. Ja en halua sanoa, olisiko tämä millään tapaa myönteistä, mutta myönteistä on ainakin se, että otamme huomioon tämänkin mahdollisuuden, kun tätä tilannetta arvioimme. Myönteisesti kohti ensi maanantaita.